halli kun saatiin rakennettua, niin me saatiin sillä just se, mitä haluttiin toimintaan, sanotaanko lisää jatkuvuutta. Me tiedettiin, että nyt meillä on paikka, missä saadaan sitä 300 lasta liikuttaa. Niin se on ollut semmoinen elinehto, että se harrastustoiminta jatkuu semmoisena kuin toivottiin. Saadaan koko ajan uusia junioreita tänne mukaan. Ja viikoittain hallissa on semmoinen 500 käyttäjää. Ja halli toimii loistavana tapaamispaikkana perheille, lapsille. Ja siellä tavataan viikoittain, tavataan säännöllisesti. Ja siinä on tullut ihan tämmöistä uutta, sanotaanko perheiden välistäkin ystävyyttä, sitten mitä tämä harrastus on tänne luonut. Se on koko kylän harrastus. Mulla on kaksi poikaa. Ja vanhe on 11 ja nuori on 6. Itse me ollaan nyt melkein 3 vuotta asuttu Laihialla. Onhan tänne nyt tullut sitten aika paljon uutta kasvua ja ollut ilo tutustua kyllä jalkapallon kautta sitten näihin paikallisiin. No, kun ennen talvella meillä oli tuolla vanha halli, joka oli ihan reikäinen ja sitten siellä oli tosi kylmä ja tässä siellä oli vähän huono ilmakin. Tässä oli kiva, kun rakennettiin uusi halli, niin tänne sitten saa talvella paikan, johon on hyvä treenata ja sitten kehittyy paremmin, kun on hyvä paikka treenata. Talvella ei ole kylmää eikä ole liian kuumakaan. No, on saanut lisää kavereita, sitten pääsee urheilemaan ja sitten jalkapallo on muutenkin monipuolinen laji, kun siinä saa syöttää, sitten siinä voi potkasta ja siinä kehittyy havainnointikin. Tämä on varmasti perhe- ja lasten jälkeen se neljäs lapsi koko halli ja tämä sanotaanko seura harrastus, että se täyttää kaiken vapaa-ajan ja päivääkään en siitä antaisi pois.